망가려다 보여. Välillä vaihan näitä läppäjärjestyksiä, välillä numpärillä tuolla ja sitten välillä ylökoneen. Numpärillä pitää laittaa
tekee tätä videoa varten, niin 10 minuuttia tätä. Enää pystyy vetämään niin nopeaa, vaan 7-8 minuuttia näin vetänyt äiti. Jos aloittaa silleen, joten mä kuolen. Vika minuutti. Ja nyt sit mä huomaan, että me ei olekaan videon, niin mua ärsyttäis vähän.